Tähän voisi ehkä laittaa sitten ruskia, mutta kannattaa ja tarkistaa, että ei heitä lahjoja roskikseen. Show me! Show me! Minä sain Elsa-lekot! Oho! Oho! Wow! Onko? Lempi ihan. Mä saan jo mä siitä. No niin. No niin. Wow. Tekemistä. Show me, show me. Wow. Tässä on kuule monta peliä. Joo, tässä on myös muistipeli. Mulla on tosi paljon. On. Minä tykkään näitä. Näinä on mun lämmin. One more, Kashu. Ihan oikein valita. Oliko? Löytyy jo. Hyvä, sä en muista sen toisen. Ha ha ha! The end! Ah, show me! Show me! Mikä se on? Tuommoinen pampaus se. Ihoa!